No niin. 1 kappaletta raaka sipuli, toivottavasti alle 2 minuutissa huiviin. Voit laittaa käyntiin jos kello. Sano kun alkaa. N, Y, T, nyt! Mm. Kaksikymmentä sekkaa. Ai halvattu. 7, 28, 29. Niin 30 sekkaa. Sitten on mun silmät ja nenä. Aha. 40 sekkaa. Suu tyhjäks. Ei vielä. Valmis. 57 sekuntia. No, 57 sekuntia 994 sadasosa. Zoomaa siihen aikaan. Like a boss. No niin, sit tänne ja... No niin, don't try this at home. Stop.